No niin, täällä sitä ollaan paikan päällä. Muutama ahavene on tuossa saanut jo vaihtanut vähän syöttiä sitten välistä, kun ei näyttää olevan taas se perinteinen malli, että käypi vaan katsomassa, mutta ei sitten aukaise suuta. Taitaa olla parvi tuossa alla. Liikettä näkyy olevan. Täällä on nyt äkäisenä tässä. Ei nyt ole siimat kyllä kierritty jo kameran ympäri. Voi helvetti. Kuuluisa kalakalenteri näette, että olisi niinku keskiverto kalastuspäivä ja ei tarvitse. Keskiverto kalastuspäivä ja sitten olisi niinku tyhjää koukkua tästä joitakin päiviä eteenpäin, että sunnuntaina olisi hyvää keliä nyt niinku ylihuomenna. Ja en tiedä, oli kyllä Kuusamossa, täytyy sanoa, että se piti kyllä niinku kalenteripaikkansa, että olisi pitänyt uskoa, että ei kalan kallaa tullut sillä viime videolla ja seuraavalle päivälle sitten siellä kävin Kuusamoon järvellä ja siellä oli samanlainen tilanne oli, että siellä kallaa pyöri alla ja oli ja se kävi vaan haistelemassa ja yksi ainoa ahave sitten erehtyi ja ei mitään muuta. Oi, nyt oli joku oli vähän tymäkämästi otti kiinni, oli joku isompi vaan. Ja sieltä nyt taas nousee. Ei. Varovasti näppy läpi. Nyt. On taas joku pienempi. Kertyyhän sitä tästäkin pienestä, jos niitä vaan kehtaapi perata, mutta jopa ne on toiselta samaa päästä kasvamaan. Se on meikäläisen vileeronti tai jolla niistä ei tuommoista pikkusesta ahvenesta jää mitään, mutta kun nahkat jäljellä. Kaveria tuossa näki ja lähti siirtyyn tuonne vähän eri paikkaan. Tai katsois kohta lähtis peräänsä vähän katsomaan, jos se näyttää, että se alkaa siellä viipymään. Sehän tarkoittaa sitä, että siellä mahdollisesti kallaa on. Nyt sieltä tulee oli vähän pienempi taittaa olla. Vähän pienempi. Saattaa sievästi irti ja päästetään takaa sitten. Eihän siinä. Hankaloittaa tämä kova tuuli tätä. Pyörittelee tuo siiman vähän sinne tänne, vaikka sen miten ottaisi koettaisi saada se yhteen nippuun, niin tuuli kyllä pyörittää sen välillä niin sekaisin, että se menee aika siinä siiman selvittelyssä sitten. Justiinsa olisi parvi alla ja siimat, no
siimat on sen jalkojen ympärillä ja kaulan ympärillä ja perkele joka paikassa. Siinä se kiire tuli.